enchilada. I got a lot of dollars if you wanna holla. Yeah, I got the lot. Ciao ja tervetuloa uuden videon pariin. Jotkut ehkä tunnistaa missä me ollaan jo, jotkut ei, mut kohta mä kerron vähän lisää teille. Nyt mä käyn nopea vaihtaa vaatteet ja sit me lähdetään keittiöön. Nyt ollaan saatu työvaatteet päälle. Tikkari. Ja lähdetään tai ne on itse asiassa ollaan jo keittiön puolella. Noniin. Täällä on kaikki ready. Settei varten. Eli jos jotkut ei tiedä, niin mä tuun tänne tekemään semmoisen secret menu, mihin mä saan duunaa vähän niinku omii. Silleen, että jos mä haluan tuot raaka-aineista vaan tota, niin mä saan päättää ne sinne ja tiedäkö silleen vittää. Eli meillä on 3 kokoisia tortilloja, fresto. Purriitto otetaan tää 2-7. Sitten me ensin lämmitetään se grillissä. Onks toi niinku grilli? Tää näyttää vaan tommoselta tasolta. Sanotaan. Joo, se on hyvä. Reilu olisi saa. Juusto. Sitten vähän piikkoa. Sitten vielä grilli. There you go. Se on siinä. Fresh burrito originaali. Ai. Tänne musta tulla oikeesti aamupalalle. Mä jotenkin jään ihan keskittyä vaan tähän syömiseen. Ja en mä tiedä, onko mulla vaan nälkä vai onko tää niin hyvää, mut molemmat. Nyt me nähtiin miten tehdään tommonen oikee fresh burrito. Niin katsotaan miten mä nyt saan vähän itse testata tästä mitä voitte seasoned beefiä. Ehkä vähän kanaa silleen, katsotaan mikä on semmonen hyvä protsku tai jotka side, niin lähdetään testailemaan vähän. Täyttää letti tuohon noin. Ihan pro. Okei, eli äsken oli seasoned beefi. Se nyt vaan tämmöstä kanalaista. Ihan tikkari. Tietoa. Tässä on niinku tällä, että sä voit niinku painaa, niin se vaan tippuu tuolta. Aika hämmy. Reilusti salaattia siihen, niin... Mitä jos mä kokeiltais normisheddaria? Sitten haluatko vähän opettaa, miten tää nyt taiteltiin? Näin. Ah niin, ja sitten jos tulee tommonen lukko. Joo. Ja sit se sitten rullaa. Kulmat vielä käännetään siihen päälle. Tuohon päälle? Joo. Aika hämmä. Ja sit tää meni tänne. Tänne. Joo. Taikamestaan. No tää on nyt meitsi oma taitto. Valmis. Testataan vähän, miltä tää setti maistuu. Setupi. Tää näyttää ihan jännällä. Vähän tämmönen littänä. Joo. Toisessa päässä vähän vähemmän. Tää on tämmönen... Mikä tää vois olla? Ensisilaisu. Kova. Tuo on kyllä kova, että ottaa noita tomaatteja. Siitä mä fiilaan. Näitä pitäis vaan testata, mutta mä en aina syömään. Lähdetään vähän tästä toista settiä, nyt me ollaan vähän kokeneempia tässä. Tää on kans kova. Vitsi, tää on varmaan pahin valinta. Otais me niinku seasoned beefiä vai kanaa vai mitä niinku... Tavallaan nämä kaikki proskut on hyviä. Et tää on varmaan easy päättää tosta, ottaa tomaattia. Sit vaan sour creamit ja tämmöset, niin se on easy. Mut se, että niinku mikä toi protsku tässä on, niin se on varmaan meitsille ehkä vaikein. Nyt tänne tuli tästä nyhtökauraa. Ihan pirun hyvän näköistä. Lämmintä, freshia. Ihan pirun kova. Kokeillaan tämmönen jälkkärin poikane. Mä en tiedä miksi mä pyörittin. Voidaan näyttää katselettomissa alaitamusta.
tässä on nyt meidän secret menu valmiina aivan tikkarissa. Täällä on vielä jälkkäriä vähän kun tsekkaa tuot sisältä. Siellä on sulaa suklaata, ai ja vähän natsoja siellä. Mä oon niin sanotusti valmis heittämään lätsän tiskiin. Eiku, mitä? Ei se ole sanonta. Secret menu on nyt valmis ja mä voin heittää tuonne kuvaukseen linkin, jos te haluatte käydä sieltä tsekkaan vielä lisätietoja. Homma menee vähän niinku niin, että tietää, että sä voit tavallaan tilaa sen niinku tiskin alta, että se niinku secret menu ei lue missään, mut jos sä meet siihen tiskille ja sanot, että sä haluat tämmösen secret menu, niin ne tekee sen sulle, niin tietää heti, mitä sä tarkoitat. Ja se on saatavilla kaikissa kolmessa ravintoloissa 9.1. alkaen. Ja toistaiseksi, siinä ei ole vielä varmaan kuinka pitkä aika, mutta toistaiseksi. Tuo oli jotenkin niin semmonen, voiko mä sanoa, että mun juttu, mutta kun sä pääset keittiin, sä saat tehdä just sen niin kuin tavallaan omalla tyylillä, sit sä saat valita siihen, että sä otat just tota, mutta sä et ota tota ja sä teet näin. En mä tiedä, mä niinku fiilasin tosi paljon ja sit kun mulla on kokkitausta, niin se, että sä pääset keittiin ylipäätään tulee pitkästä aikaa, niin se on jees. Ja sit kun sä tiedät vähän, että okei, no tähän menee tonne ja tähän menee tähän, ja en mä tiedä, fiilasin tosi paljon. Ja sitten ehkä sekin siinä vaikutti, kun sä pystyt niinku kokeilemaan just, että okei, no jos sä laitat liikaa guacamole, niin se on ton makunen, mutta jos sä laita ollenkaan, niin se on tän makunen. Ja sit sä niinku jotenkin oikeesti niinku pääsit ite just nimenomaan testaa ja maistaa, miltä se maistuu ja kokeilee, että mikä on semmonen sun tyyli ja sun makunen burrito ja kaikki tämmöset, niin ihan sikamakeeta. Ja kun ei tämmöstä tule ihan joka päivä, että sä pääset duunaat tommoja, en mä tiedä. Se, että mä oon tämmönen sipsifriikki, mä tykkään sipsistä, mä pystyn sitäkin soveltaa tossa. Ihan tikkari. Toisaalta haastavin tossa ehkä oli se, kun mä en oo ite vielä sillä, että mä niinku osaan duunaa noita ateriot ja muut tollain nopee. Niin mä niinku keskityin tosi paljon siihen, että mä otin tosta juustoa, mä laitoin sen juustoa, mä otin tosta salaatin. Mä vähän ripottelin salaattiin. Mulla meni niinku tosi paljon aikaa siihen sähläämiseen. Mut kaiken oppii tekemällä. Ja tosiaan, niitä ketä kiinnostaa vähän enemmän tää secret menu, minkä mä oon tehnyt, niin mä pistän tonne linkin, niin sieltä voi selvittää, mistä on kyse. Mä heitän vielä kerran lätsän tiskiin ja toivottavasti nähdään seuraavalla videolla. Moro! Täällä on tämmöset neonvalot. Neon valot.